Moro. Tällä kertaa olisi vuorossa sitten tuollainen pieni veneesittely. Tuossa näkyykin toi meidän uusi Bella Falcon Fax 6 Fantino tuossa taustalla. Ja ajattelin, että mä vähän näytän, minkälainen se on ulkoa ja minkälainen se on sisältä. Ja lähdetään ajaa samalla sitten kotiin. Täältä ollaan luonnonsatamassa, kuten näkyy, niin lähdetään sitten ajaa kotia kohti. Niin saa samalla vähän reissuvideoa. Mut joo. Mennään katsomaan, minkä näköinen laitos meillä on. Sitten aloitetaan ihan keulasta. Tässä on knaapit kumpaankin puolta. Hyvä laittaa sito kiinni. Isot vahvat knaapit. Iso naru boksi, mihin mahtuu vaikka. Voi laittaa lapset sinne niin, jos ne on ollut ilkeitä ja rauhoittumaan. Tämä on aika syvä, että mä luulen, että mä mahun seisoo sinne. Niin mahtuu vaikka ankkurikin, jos haluaa. Sitten tässä on hyvät kaitteet kumpaakin puolta. Ja kansi on tällainen röpelöinen non-slippi, niin tässä on hyvä liikkuu vaikka vähän keinuukin. Sitten on makuupaikan luukku tuossa mun takana ja sitten mennäänkin pykälään taas eteenpäin. Ja sitten meillä on tuossa koko katon leveydeltä oleva kattoluukku, missä on tuollainen musta polykarbonaatti-ikkuna ja todennäköisesti siihen meillä tulee aurinkopaneeli päälle, niin että sen jälkeen ei ole enää mustaa polykarbonaatti-ikkunaa. Hyviä puolia, joo, se tuo valoa, mutta sitten huonoja puolia, että oikein kuumalla kesäauringolla, niin tuolla on, se polttaa niskaa sitten kuitenkin, vaikka tuo tummalasi. Ja sitten toinen tässä kulussa on se, että tuossa on hyvät kattokaiteet. Niistä on hyvä ottaa kiinni tässä, kun kulkee edestakas. Yksi, mikä näissä alkutuotannon belloissa on, niin tämä, mulla ei nyt kenki jalas. Kulkureuna ei ole kovin leveä, että se on just siis jalanlevyinen, mutta siihen kyllä tottuu. Verrattuna Marinossa, kun meillä on 15 senttiä, niin tässä on vain joku 11 senttiä. Ja sitten ollaankin veneen takapäässä. Täällä meillä on uimalaituri ja nyt on meidän toi aurinkopaneeli tässä näin lataamassa vapaa-ajan akkua. Ja täällä on liukuovi sisäänmenolle ja sitten moottori on tässä ihan mun takapuolella sitten luukun alla. Et se voidaan katsoa vaikka tuossa seuraavassa, kun ollaan täällä veneen takapäässä. Ja sitten katsotaan täältä seuraavaksi tämä Volvo Penta AD41B, mikä kuljettaa tätä venettä. Tämmönen. Iso moottori, mutta on myös iso konehuone. Erittäin hyvin eristetty. Tää on alkuperäinen moottori tälle veneelle. 200 hevosvoimaa. Ahtimella varustettu. Suorakutonen diiseli 3,6 vai 3,7 litrainen, kun tässä on litratilavuus. Suora suihkutettu diiseli. Jakaja pumpulla, jos joku haluaa tietää. Tänne olisikin sitten tarkoitus laittaa toi meidän Steyrmarin 250 heppainen turbodiesel, joka on noin 130-150 kiloa kevyempi kuin tämä Volvo Penta. Ja sitten siinä on 50 hevosvoimaa enemmän tehoa. Niin pitäisi alkaa saamaan irti tästä Bella Falconin rungosta kaikki hyvät ominaisuudet, eikä vaan niitä hitaan ajon huonoja ominaisuuksia. Eli kuskin paikalla sitten on perusohjauspyörä. Tässä on kaikki käyttösähköjen kytkimet. Saa päälle pois. Tässä on keulapotkurin käyttökytkin. Navigaattori väliaikaisella sijoituspaikalla. Ja alkuperäisestä mittaristopaneelista mä oon nyt purkanut pois. Tuossa on sellainen nopeusloki Silvan tekemä, joka on josta oli LCD-rikki.
Mä kytkin kyllä, kun tähän on joskus vaihtu kaikuanturiksi, tähän Silvan siidata vähän uudempi laite, niin mä kytkin sen nopeuslokianturin tähän, mutta ei siltikään näytä mitään nopeutta. Eli tähän kun nyt tulee Garminin kaikuanturit ja muut, niin todennäköisesti täytyy koettaa skannaa ja teettää tarra tähän, että saisi moottorimittaristo tänne näin. Kun kompassistakin puuttuu puolet numeroista, niin nämä saa nämä Silvan laitteet laittaa museoon ja käytetään näitä moderneja navigaattoreita. Veneen mukana tuli sellainen iso 12-tuumainen Garmini vanha, mutta siinä ei ollut reititysominaisuutta siinä mielessä, missä tämä oli reititysominaisuus, mutta se oli kun se on näppäimillä, kun pitää käyttää, niin tämä kosketusnäytöllinen on paljon parempi siihen niin kuin reitittämiseen ja reitin suunnitteluun. Tässä on myös niin kuin apunavigaattorina käytetty tuollaista pientä Garminin ekomappia 6-tuumasta. Se todennäköisesti jää meillä tuollaiseksi kaikuluotain näytöksi tai muuten vaan niin kuin kakkoskartaksi. Paperikartat meillä on tuolla laatikossa kyllä sitten vielä niin kuin mukana. Tosiaan varusteisiin niin kuin kuuluu keulapotkuri, diesellämmitintä, täällä on jääkaappi. Ja sitten tuo vessa on uusittu 20, että se on vessakin täyttää tämän päivän päästöstandardit, ettei lasketa mereen mitään. Vessassa on vielä mahdollisuus, että jos haluaa käydä suihkussa, niin täällä on lattiakaivo ja siellä on pilssipumppu, että sen voi käydä sitten suihkussa. Keittiöstä vielä sen verran, että tässä on Vallaksen dieselkäyttöinen toi liesitaso. Aika hidas lämpeämään, mutta erittäin tehokas sitten kun lämpee. Tämä on hauska, kun tässä on kyllä kaksi niin kuin lieden kuvaa, mutta sitten tässä on väliviivat, että sä voit vaihdella tuossa välillä, kun se lämpee niin kuin koko matkalta. Ainoa oikeastaan, mikä meillä ei vielä ole toiminnassa, niin on tuo makevesijärjestelmä täällä sisällä, että hanoista ei tule vettä, että siinä on se korkeapainepumppu on rikki, että se täytyy vielä korjata. Sellainen sisustasta. Mä luulen, että seuraavaksi me lähdetään ajelemaan ja vähän kattelee maisemia. Tuolla on tosi hieno keli tuolla merellä. Ja viimeisenä akkukoteloja, mitä löytyy tuosta katolta, niin katsotaan ensin, mitä löytyy tuosta katolta. Eli täällä on valomasto, missä on kaikki kulkuvalot ja sitten tuossa vieressä on Garminin tutka. On ihan kätevä, jos huono keli yllättää, niin näkee, että liikkuuko muita siellä sumussa ja radioantenni tuolla noin. Mutta katsotaan toi akkukotelo, joka on vielä näyttämättä. Siellä akkukotelossa nyt ei paljon näe mitään, kun mä oon laittanut tonne tuollaista pehmustetta sinne, kun mulla on ollut ankkuri siellä akkujen yläpuolella. Mutta se on kuitenkin tässä. Ja siellä on muutama ämpäri. Ja tuo aurinkopaneeli johto menee nyt täällä. Lähtövalmistelut tehty, trimmit on alhaalla. Take it.
tällainen veneesittely tällä kertaa ja ollaan taas kohtuulla satamaa ja vähän taka-aurinko, niin joutuu laittamaan vähän heijastuksen estoa päälle. Jos tykkäsit videosta, niin laita videolle peukkuun ja kanava tilaukseen, niin näet lisää tästä vellasta ja muutenkin tee se itse videoita. Se on moro!